Säikähin pikkasen äsken. Mennäänpä kattoo mitä. Tulin tuolta kalliota ylös hengästyneenä ja ja vähän pelottaa vieläkin. Tuolta tallustelin tota polkua ylöspäin, tänne päin. Ja tuossa on tommonen mekkasukalma. Tässä on tommonen söpölaatikko, tommonen. Nyt se on auki, koska mä sen aukasin, koska sehän näyttää siltä, että siellä on joku kirja, esim. Vieraskirja tai joku. Siinä on tommonen lintu. Katolla, uskalla mennä enää lähemmäs kyllä. Aukaset sen. Ja mikä siellä on? Siellä on tommonen, jos pistät kädet nyrkkiä nyrkit yhteen, niin sen kokoinen